samanlaisesta pelistä kuin Spelunky. Tämmösen hienon videon, jossa minä sano niin mä tein tästä jo yhden videon joskus, mutta sehän meni aivan pieleen. Mutta mikä se ette? Minä voin tehdä uuden, nyt kun se kerran pyörii. Nytten seinät pyörivät. Ne liikkuvat. Elikkä tässä on tarkoituksena kerätä rahaa ja päästä mahdollisimman pitkälle kuolematta. Ja mieluusti vaikka koko kaikki läpi. Ja minulta pyydettiin koulussa, että minä tekisin lyhyitä videoita. Niin mä luultavasti sitten, jos minä kuolen tässä alussa, mä pätkäsin tämän sitten siihen. Tai jos mä niinku, ei näistä koskaan raneista yleensä tuu kovin pitkiä. Niin sille mä luultavasti pystyn aina pelaa yhden ranin per video. Patsi jos sitten mulla menee hirveen hyvin, mennä vähän pitemmän. Siellä olisi tullut doki, koska saisi helaa, mutta ei pääse sinne. Koska ei ole semmosia tietynlaisia tavaroita vielä, jolla pääsisi tämmösiin erikoisiin paikkoihin. Käärme. No, mähän selitin sitä pelin tarvitsen. Mä oon tätä sen verran pelannut, että mä oon päässyt erittäin pitkälle. Kerran oon jo päässyt helvetin bossia vastaan. Tästä mä en mitään silleen erikoista sarjaa, mä vaan joskus huvikseen saatan tätä pelata. Ja sitten tämä tässä mitä on uhrausaattanut. Elikkä jos mä saisin siihen jonkun koppakuoria sen tainutettua siihen tai jonkun, niin mä saisin siitä tavaraa tai ainakin pisteitä, että mä saisin tavaraa. Sitten mä saatan joskus nyt tän, jos joku kaveri joskus edes haluaisi tulla meille, mä saattaisin pelata senkin joitain pelejä, esim. Heroes JG tai sitten tätä, jos tästä tykkää. Tässä on, tää on sinänsä aika hieno peli, koska juokset vaan ympärillisää. Täällä kaikkea hienoa. Ja tää on hieno. Täällä on joka paikassa ihan erilaisia vihollisia ja erilaisia tavaroita löytyy. Sitten kauppias on hyvin ärsyttäviä. Joo. Näytetään tehdä tämmösen riskin. Se ei laukassu kauppias. Tai ei suututtanut kauppias. Eikä luu lähelläkään todellakaan. Eikä nyt mä saan ilmoittaa. Mä sain tommosen kultapatsaan, koska saan kai rahaa. Mitäs muutakaan siinä kultapatsalla yleensä teet aina. Annat sen kauppialle. Ja näin on siis kyllä. Starki oletkin huono kauppias, en tuo ole. Virhe! Jaa. No se ei mennyt ihoa. Mä olisin tappattu, mutta kun siinä on semmonen, että mä sitten itse kuolen. Vaikka olenkin paljon pelannut, niin no, saatiin se tapettu. Ja saatiin siltä tämmönen kuin sticky bomb, eli ne nyt tarttuu vaikka mihinkä kiinni. Erittäin hyödyllinen peli aikana. Missä on? Saat kattoihin kiinni ja niin. No seineli. Vitsi. Typä. No. Tässä parhaimmat tavarat liikkuvat. Jaa, mä sain sieltä sticky bombiksi. Ei ollu vörtti.
saisi niinku rahaa, niin tässä olisi hyvä, jos saisi niinku, jos on saanut itseemmin, niin saisi sitä vuoretten ostomäärästä. Mitä se olisi maksanut rahaa. Se kuoli yhdessä. Mulla on 2 helaa, se kuoli yhdessä. Mistäkö sä ottanut vahinkoa? Laitin sitä sitten ruukulla päähän. No, ai. Minulla on 2 kuolla. Elikkä... Minä kuolin. No. Jaa. No, kiitos kun katsotte. Tässä oli lyhyt video tästäkin. Teen ehkä jossain vaiheessa uuden vielä. Toivottavasti te haluatte lisää, koska itse tykkään sitä pelistä hirveesti. Ja hämähäkki kuoli juuri. Elikkä nähdään ensi videosta, joka tulee aika usein tämän jälkeen.